Käy. Joakim Lindholm, CrossFit Lohja. Open Wood 12.1, 25th of February. Six inches. Laita se aria 50. Onko niin, että se piippaa esitellä? Jep. Mä en sanoisi, että ootko valmis, mä laskin tuonne kuvaan. Kolme, kaksi, yksi, start! Minuutti mennä. Katsotaan, että rinta menee alas. Anna mennä vaan. 45. Yli 2 minuuttia mennyt. 50 on okei. Kuka pidät tuon vauhdin päälle, niin hyvä tulee. No mennä vaan. Vauhtii vaan. Jaksaa, jaksaa. 4,5 jäljellä. 55. Ei oo mitään hätää, jonka. Uudestaan. Hyvä. No mennä vaan. Siinä vaan hyvä tahti, anna mennä vaan. 60. Koko ajan liikkuva äijä. Vauhti vaan. Puolet jäljellä aikaa. Nopeammin vaan. Nopeammin alas.
3 minuuttia jäljellä. Anna mennä. Kaasua. Hyvin Jokke jaksaa. Nopeammin alas vaan. 4. Heittäry alas sun. Syöksy. Syöksy alas. Kaksi ja puoli jäljellä. Anna mennä. Loppukiri. Anna mennä vaan nopeasti. Nyt loppukiri. 2.20 jäljellä. Ihan mahtavaa, Jokke. Kaksi minuuttia jäljellä. Nyt kovaa. 90 jokkeja. Nyt kovaa, kerkee vielä monta. Mitä aikaa? 1,5 minuuttia jäljellä. Puolitoista minuuttia kovaa nytteen. Lähtee nyt täysillä. Kaikki peli. Vauhtii vaan. Vauhtii vaan, vielä kerkee 25. Sekuntia, vauhti!